No niin, nyt näyttäisi olevan. Niin sitten Haaran Timo semmoisia uutisia, että kyllä se sinne kotiinsa pääsi, että se oli 20 kilsaa joutunut kävelemään siellä. On se tärkeää toimittu. Mutta kyllähän tuo mun mielestä heittelee, että hän toi poliisin toimesta ollut. Sellainen tietetään 100 kilsan päässä, jos on ilman rahaa siellä vielä. Joo, todellakin. Ei viranomainen. Kyllä viranomainen sieltäkin joku moraali tarvitsisi olla, mitä ne sekoilia sikaa. Niin, no sehän siinä. Mä et osaa, mutta vähän asiasta toisin, niin viranomaisten pirullisuutta niin kuvasta se. Kato, tämä Olkuaro se koereikä 27, missä räjähti ja usein näitä porausmiehiä kuoli. Siinähän tuli sitten palomestari paikalle ja vaati kirjallisen lausunnon, että sitä ei saa sitten julkaista mitään. Siitä oli silminnäkijäraportteja. Ja se on nyt 3 kertaa eduskunnassa ollut, kato tämä kysely, että mitä siellä on tapahtunut, että miksi se on niin salamyhkäistä. Ja TV ja Posiva sanovat, että hei kommentoi koko asia millään tavalla. Se on tänäkin päivänä se koirejan päältä, että sinne valtava ilmastoitu keko on näkyvissä siellä. Ja sitä ei ole yksikään viranomainen eikä mikään käynyt katsomassa. Se on siinä niin, Olkuaro lähtyy ja siellä on niitä räjähtäneitä ja hajonneita muitakin koireikia siellä alueella. Mutta siis tämä vaan kuvastaa sitä, että niin läpeensä korruptoituneet, vaikka se asia pääsi 3 kertaa eduskuntaan virallisen, niin sitten huolimatta yhdelläkään ministeritason ihmiselläkään ei ole resursseja vaatia, että sitten tehdään tutkimusta. Ja siellä tehdään koekaivauksia siellä alueella, kun niin kuin sanoisin, niin se koereikä, räjähtänyt koereikä, siellä on palannutta mettää siinä ympäristössä vielä tänäkin päivänä nähtävissä. Eli kaikki ne onnettomuuden elementit olisi löydettävissä, mutta kukaan ei uskalla tehdä. Se on tapahtunut jo 10 vuosia sitten se räjähti, mutta edelleenkään mitään ei uskalleta tehdä. Näin toimii Suomen viranomaiset. Joo, okei. Okay. Mutta sitten se, mikä tässä niinku lähetyksen aiheena, niin eli siis Harjavallassahan toimii tämmöinen nikkelitehdas, mikä on siis ihan täysin venäläisomisteinen. Joo. Et sinne ei sitten kauppapakotteet ei päde millään lailla siihen kyseiseen nikkelitehtaaseen. Että toihan tuon kyseisen nikkelitehtaan pääomistaja, niin se on niinku se on Jenkkien, Iso-Britannian ja Kanadan pakotelistoilla ollut ton Venäjän ja Ukrainan sodan aikana, mutta sitten Suomessa kuitenkin Harjavallan tehdas sit pyörii ihan vanha malli. Ei mitään vaikutusta. Mikä se on kaiku? Tai missä? Niin ääni tulee 2 kertaa. Mutta onko sulla kajari päällä sinne? Totta kai mun täytyy sun äänes kuule. Odotas, nyt ei kaiju. Joo. Jännä juttu, kun mä laitan tämän päälle, niin nytkö kaikuu? Joo, nyt kaikuu. Okei, just. Joo, se on tota. Sulla on muuten tuo sama ongelma vähän joka kerta ollut. Se on joku tekninen. Nyt kuuluu ääni ihan alas. Joo, eli tässä mä rupesin kyselemään tätä juttua muuten keinoälyltä, katsosko. Siis tässä on niin hullumainen taustassa tässä nikkelihommassa, niin 20-luvullahan Suomesta löytyi käsivarresta löytyi nikkelikaivos. Ja Venäjähän varasti se sitten sodan jälkeen. Ja se on jännä juttu, että tämä Harjavallan nikkeli, siis se on Suomen maaperältä tänäkin päivänä kaivettua nikkeliä, sieltä käsivarresta kaivettua. Mutta Venäjä vaatii vielä, että Suomen täytyy, se on heikkolaatuista nikkeliä, niin Suomen täytyy jalostaa ja rikastaa se A1-luokitukseen. Eli just tämä Harjavallan tämä elektrolyysisysteemi, mä en tiedä tarkkaan millainen sitä nikkeliä rikasta, mutta esimerkiksi Harjavalta on tunnettu laadukkaasta kuparista. Eli ajattelen, että sen lisäksi, että Venäjä vei se suomalaisen kaivokseen, niin Suomelta on vaadittu, että Suomen täytyy jatkojalostaa se Venäjän tarpeita mukaan. Ja sitten vielä Suomen täytyy kanavoida se kaikki Venäjältä tuleva nikkeli tuonne länsimaiden markkinoille. Se kanavointi ei edes onnistuisi ilman tätä Harjavallan erikoiskallista ja hankalaa prosessia, millä se jatkojalostetaan. Ja
Nyt mun täytyy sanoa vielä tausta. Siis ihmisillä on sellainen käsitys, että Suomen täytyy ja Euroopan täytyy ottaa Venäjältä nikkeliä sen takia, että ei nikkeliä tule mistään muualta. Tämä on täysin harhainen käsitys. Eli todellisuudessa esimerkiksi Indonesia tuottaa 5 kertaa enemmän nikkeliä kuin Venäjä. Mutta katsoisiko siellä on tätä Harjavallan tehdasta, niin tätä Indonesian nikkeliä ei voida laatuluokittaa näihin sähköautoiden nikkeliakkuun. Siis se tarvitsee erikoisen laadukasta nikkeliä. No nyt tässä on vielä semmoinenkin kompa kaiken kukkuraksi vielä päälle, että niin esimerkiksi Kiina ei käytä enää lainkaan sähköautoissa nikkeliä, vaan Euroopassa käytetään tästä venäläisestä nikkelistä, sitten tehdään se nikkeli-kobolttiakkuja, kato niitä litium-nikkeli-kobolttiakkuja. Ja tämä on vanhentunutta tekniikkaa ja tämmöisiä akkuja ei enää edes kuuluisi tehdä, sillä ei ole mitään teknistä perustetta. Eli tässä niin kuin joka kohta tässä hommassa niin sanotusti haisee taivaaseen asti. Katsopas muuten, tämä on mielenkiintoinen yksityiskohta siitä Harjavallan nikkelitehtaasta. Joo. Eli siinä nikkeliraaka-ainetta tuodaan ulkomailta ja aiemmin Talvivaarasta. Ja sitten sitä käytetään monissa teollisuuden aloissa. Joo. Että miten se Talvivaara liittyy siihen? Talvivaarahan on käytännössä tunnettu sitä uraanin kaivusta, että se uraani menee kaiken muun edelle siellä aina. Joo, riittävä. Eli siellä on todellisuudessa se osuu asia ytimeen, eli Suomi on tehnyt just diilin tässä hommassa. Eli esimerkiksi Talvivaara uraanijalostus, sen 740 miljoonaa maksaa ne uraanijalostamo, niin se on myöskin täysin Venäjän käsissä. Ja siinä on vielä se juttu, että esimerkiksi tämä Harjavallan lähistöllä, mä en ihan tarkkaan mikä tehdas se niistä on, mutta siellä tehtiin just näitä uraanin koerikastamoja, eli taas sama venäläinen firma teki, siis samanlaiset venäläiset firmat niin teki Suomessa näitä koerikastuksia just näistä samoista lähteistä, eli siellä on Suomen uraaninta pankkivankin. Ja sitten tuossa, tämä juttu on 2016 vuodelta, niin siinä silloin se silloinen toimitusjohtaja, siellä oli suomalainen, niin se totesi silloin näin, että suomalaisen nikkeliraaka-aineen sijassa jatkossa jalostetaan afrikkalaista ja venäläistä nikkeliä. Et kun tuli venäläistä nikkeliä siihen, niin sitten muutama vuosi myöhemmin niin onkin venäläinen pääomistaja. Venäläinen oligarkki sitten omistaa Nornickelin nykyään. Täällä on Eino Makkonen kyselee, että kuinka syvältä omistaa. Mä olen kuullut se sillä, että vain vältin turpan syvyys on se raja, jossa joku sanoo, että metri maanpinnasta omistaa maanomistaja ja kaikki sitten alempana omistaa. Mutta mun käsittääkseni esimerkiksi, jos puhutaan kultaesiintymistä ja niin edelleen, että vaikka se löytyisi maan pinnaltakin, niin sitä huolimatta valtio vie kaikki. Eli jos puhutaan esimerkiksi jokihiekasta tai jostain tämmöistä, mistä sitä kultaesiintymää tulisi maanpinnalta, niin edes siitä ei saa sitä ensimmäistä metriä ottaa käyttöön. Tämä on mun tietämys tässä. Eli todellisuudessa sä et oikeastaan omista sit maasta mitään. Siis mä otan nyt hyvä esimerkki. Mä olen yrittänyt tuolla Eurajoen alueella hakata omaa mettää, niin siellä on muutama hehtaarin pläntti, mikä on jäänyt niin ylivanhaksi. Ja sitten otti sitä koehakku. Vuodesta toiseen mä olen yrittänyt suorittaa sitä, niin siinä pystyy, joku kunnallispoliitikko pystyy estämään se. Mä en ihan tarkkaan tiedä kukaan, mutta TV on toimistossa sen joka tapauksessa tehdään, niin estetään vuodesta toiseen. Niin ei voi tehdä hakkuuta, Ja mulla on useita tämmöisiä metsäplänttiä siellä, mistä ylipäätänsä pystyvät niin kuin estämään. Siis mä en voi hakata edes omaa mettääni harvennushakkuun, ei mitään. Että TV on määrittelee täällä Eurajoen kunnassa niin tarkka kaikki nämä asiat, että Joo. Siis tämä on neutroniosumasta, eli just nimenomaan järjestyksen luku, mutta siis juuri se, että elohopea muuttuu, siis neutronisäteily muuttaa alkuainetta toiseksi, kun se neutroni menee sinne, se beta hajoaa, niin siihen tuli yksi protoni lisää ja se muuttuu askeleen eteenpäin se alkuaine. Tämä on tarvitaan semmoista teknistä sanastoa, että Tavis ei ymmärrä mitään näistä. Se ei tiedä beta-soihdusta tai beta-säteilystä. Ei beta-säteilystä tiedä yhtään mitään. Joo, ei tiedä.
Mutta siis tämä vastaus on, että tosiaan, että näin todellakin tapahtuu. Eli se kultasormus, mikä jätetään reaktorihalliin, niin se ottaa neutroniosumia ja sen jälkeen se muuttuu elohopeaksi ja haihtuu ilmaan. Ja sitten kun tullaan katsomaan, niin sitä kultasormusta ei ole olemassa. Se on kaikki kaasuuntunut säteilyvaikutuksista. Mutta se on muuten mielenkiintoista ylipäänsä niin kuin tälleen maalikkona, että mikä neutroni on. Mitä se sähkömiehenä vastasit, mikä se neutroni on? Niin, eikö siis neutronihan on, itse asiassa neutroni muodostuu sillä lailla, että katos, kun aurinko räjähtää, siellä on vetyä, missä vedyssä on 1 protoni ja 1 elektroni, siis se kaikista alkeellisin atomimalli. Niin se elektroni uppoaa sinne protonin sisälle ja siitä muodostuu neutroni. Eli periaatteessa neutroni ja vety on saman painon ja samantyyppinen elementti. Siinä on vaan se ero, että se neutroni on niin kuin ikään kuin kasaan puristettu vetyatomi. Näin mä sen niin kuin maalikolle selitän sitä asiaa. Niin on. Sitten kun ihmisessähän on 6 hiiliatomia, 6 neutronia. Ja sitten siitä se 666 tulee itse asiassa. Että se on se 6 hiiliatomia, 6 neutronia ja 6 elektronia. 3 elektronia. Ihmisessä on kaikki nämä 3. Kyllä. Ja niitä on 6 ihmisessä. Eli siis, se on sikäli aika mielenkiintoinen kysymys. Niin on se. Ja se on tosiaankin, niin se on jännä juttu, että sitten siinä on vielä semmoinen neutriino, semmoinen sidosmomentti siinä protonin ja elektronin välillä. Että se on hiukan, niin kuin, mutta se liittyy just tähän prosessiin. Eli siis mietin, että kun tosiaan vetytähti räjähtää, niin kaikki se vety muuttuu yhtäkkiä neutroniksi, vaan pelkällä prässäyksellä, paineella. Ja se on jännä juttu, että näin häilyväinen käsitys on alkuaineella. Ja tämä tosiaan neutroni on sitten taas 1 atomin osane, mikä sitä voi irrota radioaktiivisessa häirinnässä ihan tuosta vaan. Ja esimerkiksi ydinreaktorin polttoaineesta 2,5% muuttuu neutroniksi, vaaralliseksi neutronisäteilyksi. Esimerkiksi fuusioreaktori, mitä pidetään puhtaana terveellisenä, siellä muodostuu 25% polttoainekilosta suoraan neutroniksi. Ja se sanotte, että se vaatii estääksesi 2 metriä paksu umpiteräs seinä, semmoinen maailman suurin teräseinä suojaa fuusioreaktorista varten, että se on niin vaarallinen niistä säteilyistä, ettei siellä ympärille heti kaikki kuolisi. Totta kai ne kuolee siitä huolimatta, mutta se kuvastaa vaan sen neutronisäteilyn vaarallisuutta. Se tunkeutuu läpi mistä vaan. Se menee, niin kuin sanotaan, se menee vaikka raskaan atomin läpi se neutroni. Sillä neutronilla on ihan käsittämätön kyky tunkeutua ihan mihin tahansa. Eli sitä ei tavallaan voi raistaa. Se menee metrin paksuisen terässeinänkin läpi ihan tuosta vaan. Mutta eikö se ole myös just se, että jos menee ydinvoimalla läheisyyteen, niin silloinhan altistuu gammasäteilyllekin. Joo, siis näitähän on 54 eri säteilytyyppiä, mitä tunnetaan. Tämä tavallinen liturgiahan ei tunnista niistä kuin muutama kappale, mutta mä tunnen itse vähintäänkin 54 eri säteilytyyppiä. Ja niistä Geigeri mittaa ehkä 3 tai 4 maksimissaan, ja huonosti niitäkin. Eli tästä saadaan juuri käsitys, eli säteilyhän ei edes mitata, eikä sitten oikein hevonpaskaan välitetäkään. Et hyvä, mä otan vielä yhden esimerkin tästä jutusta. Esimerkiksi 1000 megawattin reaktori, mikä on tuolla noin Olkiluodossa, niin se vuotaa 500 megawattia ympärille hallitsemaan neutriinosäteilyä. Siis se ei ole hiukan eri elementti kuin neutroni, se on neutriinosäteilyä. Ja siis ajattelee, ja sitä sanotaan, että se karkaa sitä reaktorista aivan haltittomasti. Se on valtava tehohäviö, mikä menee ympäristöön. Se muuttaa kaiken ympärillä. Jos se osuu protoniin, niin tulee 1 000 000 elektronivoltin gammaterssi. Eli se on äärettömän vaarallista ja tappava. Mutta kun sanot, että kun ei se pysy siellä pöntössä, niin antaa mennä vaan. Ei sit puhuta mitään, ei sit mitata mitään, ei sit välitetä mitään. Ja miettikää sitä, että siis 1000 megawattin reaktorista vapautuu 500 megawattia, eli Olkiluodon ykköslaitoksesta vapautuu yhtä paljon kuin Loviisan teho, ihan tuosta vaan holtittomasti ympäristöön. Se leviää vähän niin kuin sanotaan valonopeudella ympäristöön, eikä se kukka mitään välitä. Sanotaan, että ei siinä mitään väliä, sitä ei nyt saada pysymään pöntössä, että karkaako vapaasti vaan. Ja se on tehnyt sitä alusta lähtien, eikä siihen yritetä millään tavalla puuttua. Se sanotaan vaan, näitä nyt sattuu vaan. Se on vain yksi säteilymuoto, mistä ei puhuta julkisesti paljonkaan mitään.
Kyllä siellä ainakin korruptio ja lahjonta ja kiristys ja poliisiviranomaiset kasvaa kovinkin hyvin. Että... Eikä se johtu, siis minun täytyy niin jälleen kerran korostaa, että se ei ole mitenkään paikallinen ilmiö. Kaikki nämä moskat, mitkä lähti, niin lentää valonopeudella sieltä käytännössä ulos, enemmän tai vähemmän valonopeudella. Ja suurimmat keskittymät, mitä TV:kin pommittaa, niin on tuo Tampereen Nokia-alueella. Siellä on säteilytaso moninkertainen verrattuna Olkiluodon pihaan. Se kuvastaa sen luonnetta, kuin salakavalla ja umpikierrosta se on suunniteltu se systeemi. Siellä ei ole tosiaankaan niitä savupiippuja turhanpäitä ja sitten niitä on ohjattu ja suunnattu. Eli periaate on se, että ei ne insinöörit ole omia autojansa siellä pihalla likaa, vaan ne pyrkivät ajamaan sitä mahdollisimman kauas ja leviälle, ettei se ole omissa nurkissa. Niin ja sitten toinen juttu, mistä ollaan aikaisemminkin puhuttu, eli siis se, että oletteko katsonut koskaan niitä sähköpylväitä, miltä ne näyttää niin kuin ulkoisesti? Joo. On jännä toi yläosa tässä, niin nehän ihan suoraan symboloi sitä pirusarvia tässä, niin kuin huomaat. Juuri näin. Siinä on ne pirusarvet ja sitten tuossa on se pirusilmät ja tuossa on ne kasvot kanssa, niin ei tämä ole sattumaa. Ei tämä mitään ole harhaista ajattelua, se on ihan nimenomaan rakennettu sen muotoiseksi. Ja tämä nimenomaan symboloi sitä, mitä sähköyhtiöt ja ydinvoimayhtiöt palvoo, eli ne palvoo saatanaa niitä voimia. Sen takia ne sähköpylvätkin näyttää ihan tämmöiseltä Baphometelta suoraan. Satanismia kansan silmille, sehän se homma. Kyllä vain. Aivan avoimen röyhkeästi ne tekee tuota toimintaa, eikä niihin kukaan edes. Että se oli hyvä, että sä nostit tommoidenkin asiaa. Se kuvastaa juuri sitä, että kuin sokeita ihmiset on teillä asiassa. Niin ja sitten kaikki sähköpylväthän ei näytä tältä, mutta suurin osa on tämmöinen niin kuin pirusarvet on siellä. Niin, siis ydinvoimasta lähtevät sähköpylvät on tommoisia. Kato, siinä se on ne. Joo, eihän tuulivoimalla voi tuottaa mitään demonista sähköä. Ei. Ja kato, se on niin tiukka vielä tuulivoimalla, että ei saa syöttää näihin 400 kilovoltin linjoihin, mikä on vaan pelkästään ydinvoimalle pyhitetty. Ja kato, ne on pyhiä ja koskemattomia, niitä ei saa tahria aidosti siistillä puhtaalla aurinko- ja tuuli- ja vesivoimalla ja muilla. Vaan sieltä täytyy vaan sitä saatanalle pyhitettyä myrkytettyä ydinsähköä, mitä ei sit saa muuten missään muuhan käyttääkään, kun on vaan heidän kontrolloimissa tiloissa ja systeemissä. Kerrotaanko muuten vielä se juttu, siis oletko monesti puhunut siitä, kun oliko se sun esimiehessä vai kuka oli siellä reaktorihallissa joskus nähnyt, kun semmoisia niin demonisia hahmoja hyppi seinän läpi reaktorihallista? Ja siellä pidettiin niitä, Musta Pastorihan piti niitä tilaisuuksia. Siellä on Paavo Lipposesta myöten kaikki ollut paikan päällä, ministerit, mönkärit ja kaikki tekemässä niitä rituaaleja. Nehän sitten, se saatanahan käy ne fyysisesti siunaamassa, koskettamassa niitä otseja. Nehän on tillintallisia sitten sen jälkeen vielä ambulanssilla pois ja sitä rataa. Eikä kyllä se on siis, ja se on se liturgia toiminut sieltä ihan alusta lähtien. Se on niin oleellinen osa tämä ydinvoimalla toiminta. Sehän on itse asiassa, ydinvoimallahan on, niin kuin, sen takia se on maailman kallein rakennuskin, just tämä Olkiluoto-kolmonen, kun ydinvoimalla täytyy olla maailman kalleimmat kirkot. Tuossa oli joku moskeja, kun tehtiin, mikä meni ohi Olkiluoto-kolmonen, nythän ne on hädissä, sitten täytyy äkkiä tehdä taas maailman kallein ydinvoimalla. Se on se tämä Englantiin tulossa, niin joku, mikä se on, Hinkley Pointiin. Yritetään tehdä, onko se 50 miljardia maksaa se ydinvoimalahanke, mitä siinä ollaan tekemässä. Kato, se täytyy olla aina maailman suurin ja mahtavin. Niin ja sitten ylipäänsä toi mustamagian harjoittaminen, siis se, eihän tämmöinen tavis-ihminen voi käsittää sitä, miten viihdeteollisuudessa maailmanlaajuisesti, eli se satanismi on nyt salainen uskonto. Se on. Sitten, ja ydinvoimalla toiminnassa, jos mennään sinne huipulle, niin käytännössä se on sama juttu. Aina siinä, kun liikkuu suuret rahat ja joku niin kuin myy sielunsa saatanalle, niin siinä tehdään saatanan kanssa valaa. Se ei ole mitään harhaa tämä asia. Ja vapaamuurin lossa, 33 asteen rituaali. Ja valaa tehdään Luciferille 33 asteen jälkeen.
Sehän on jännä juttu, että ateisti sanoo, että ei he usko mihinkään henkimaailman hommaan. Ja todellisuudessa just nimenomaan nämä ateistiset tasot, nämä just nimenomaan henkimaailma uskokin, niille se henkimaailma on ihan tuossa konkreettinen. Ja ne haluaa se henkimaailma just tohon malliin, kato se on se ikuinen tuli, se demoninen, fyysinen saatana, se täytyy olla tossa ja nähtävyys, se näyttäydy meille ja kerro kuka sä olet. Eli sehän on niin nimenomaan ihan oleellinen osa näissä jutuissa. Mutta eikö muuten, ootko Sarto muuten tämän nähnyt? Siis tää on New Yorkista 2001, kun nämä lentokoneet väitetysti, tai oliko ne lentokoneet tai ei ollut. Mutta silloin kun World Trade Centerit räjäytettiin alas, niin katsopas, niin siinä ihan tässä uutiskuvassa kävi niin, että siinä näkyy niin kuin paholaisen kasvot tuossa savussa. Niin tsekkaa. Kato sitä savua. Niin tätä jos niinku hidastetusti katsoo, jos kuvan laittaa. Siis laitetaan tosi hitaasti, niin saatko sä piirret? Joo, se näkyy, kun tuossa, jos katsotte sitä savua. Niin Pysäy. Se oli niinku tästä eteenpäin jossain kohtaa, siinä niinku näkyy ihan paholaisen. Joo. Ihan niinku paholaisen kasvot näkyy tuossa savusta. Tuossa nyt, tuossa on silmä. Joo. Se oli niinku paha silmä. Joo. Kyllä se on niinku eetteripuolella käytännössä, siis ne demoniset voimathan on ihan oikeita. Joo. Näkyy tuossa savussa silleen, että tämähän ilmestyi nettiinkin silloin, mä muistan. Silloin oli, ja mä olen nähnyt lähemmän. Joo, siinä on todella. Joo. Joo, siis silloin. Joo. Huoltomiehet teki kultasormuksia ydinlaitoksissa, mutta unohtivat, että kulta olikin radioaktiivinen. Heti sormi sairastui ja amputoitiin. Sitä tuntee ydinlaitoksen huoltomiehen. Siis se on nimenomaan näitä laitospäällikköjä. Lovisossa oikein, siis tämä tapahtuu Lovisossa. Venäläiset tekivät niitä vaarallisia ylipainekokeita, missä semmoinen kultalevy räjähtää paineesta siinä ulos. Ja sitten sanova suomalaiset, että menkää hakemassa kultalevy, että sitten saatte kultaa käyttöön. Ja ne tekevät niistä sormuksia. Ja sanoitte, että nyt tuntee Lovisan laitospäälliköitä ja näitä johtajia siitä, että niillä on jokaisen sormi poikki. Mä en muista, mihin se kultasormus on pistetty, niin siinä on aina niin kuin sormi poikki siitä kohtaa. Siellä tuli luusyöpä. Se on radioaktiivista kulta. Ja siinä on juuri tämä juttu, että säteily muuttaa alkuainetta toiseksi, ja sitähän ei oikein tunnusteta missään näissä. Eihän tuolla ole olemassa semmoista säteilyä, mikä siis ei virallinen liturgia puhu alfasta, beetasta, gammasta näistä säteilystä, mutta ei se puhu koskaan siitä esimerkiksi neutronisäteilyn aiheuttamasta alkuainemuutossysteemistä ja siihen, mitä se säteilyenergia varastoituu siihen röntgenissä ja niin edelleen. Ne on kaikki pyyhkästy pois, vaan niistä ei haluta puhua eikä kertoa mitään. Se on aivan sairasta se. Ajattelen, että alkuperäinen röntgenikin muutettiin Siebertiksi sen takia, kun röntgen määritteli säteilyn sillä, että se muuttaa kuutiosenttimetri ilmasta, muuttaa sen alkuaineesta toiseksi. Siellä varastoituu ionisoitunutta säteilenergiaa. Ja se laskee, kuinka monta kappaletta siihen vapautuu näitä hiukkasia, näitä radioaktiivisesti säteilyä varastoivia aineita. Sen jälkeen tuotiin Siebert ja sanotaan, että ilmakehä ei muutu miksikään säteilystä, että se ei voi vaikuttaa, säteily ei voi muuttaa alkuainetta toiseksi ja niin edelleen. Nämä kaikki liturgiat hävitettiin silloin ihan vaan siis IAEAn toimesta, että antaa huono kuva, kun käytetään röntgeniä, niin siirryttiin Siebertiin sen takia. Tuliko se muuten se Sieverk-nimi sitten jos joku henkilö sukunimestä vai mistä?
Ja se on muistaakseni joku englantilainen, se vaan häthättää täytyy keksiä joku semmoinen katotiedos, mikä korvasi. Kun Röntgenihän on saksalainen, niin se täytyy olla englantilainen. Totta kai katusta ei voida käyttää saksalaista. Sehän on koko ydinvoimahan on hyvin pitkä saksalainen keksintö kokonaisuudessa, mutta sitten se vaan varastettiin toisessa maailmansodassa muiden käyttöön. Niin ja sitten tämä on myös mielenkiintoista, että vaikka Saksa on tavallaan keksinyt ydinvoimaa, niin ne on sen verran järkeviä, että ne ei käytä sitä, ne haluaisi luopua siitä. Mutta sitten Venäjällä ollaan taas sitä mieltä, että ydinvoimalla on säilytettävä hinnalla meillä hyvänsä sitten taas. Sitten se on muuten olisi mielenkiintoista, miten juuri Euroopassa ja muualla maailmassa sitten se ydinvoimalla halutaan pysyä niin kuin kaikilla keinoilla. Joo, se on jännä juttu, että siis just nimenomaan Saksa on, se on siis 50 vuotta muuta maailmaa edellä. Se tietää, jos on kokeillut näitä ydinvoimaan liittyviä asioita, todennut, että siitä ei saa terveellistä eikä turvallista kirvelläkään. Ja se on kuvaava, että Saksa ja Itävalta ja sitten sen perässä, että siis Tanska, Espanja, Portugali, Italia, nämä on kaikki siis myöskin Italian kaltainen maa, mistä ei puhuta lainkaan, mikä oli myöskin akselivaltioiden puolella, niin sama juttu Espanja oli myöskin niin sanotusti akselivaltion puolella. Akselivaltioiden puolella on selvästi ollut enemmän tietoa tästä, niin ne tietää, että se on helvetistä se ydinvoima. Ja ne on kaikki systemaattisesti kieltänyt tämän toiminnan. Ja se on jännä juttu, että jopa Irlantikin, mikä ei ollut myöskään oikein Englannin puolella silloin toisessa maailmansodassa, niin myöskin Irlanti on kieltänyt totaalisesti ydinvoiman käyttöön. Ja se on jännä juttu, että siinä on tämmöinen systeemi. Sitten on taas niin kuin joku Suomi, mikä oli taas niin kuin puolella, niin Suomihan menee sitten taas Venäjän kelkkaan mukaan. Ja totta kai atomia se olla täytyy. Mutta kyllähän se täytyy silloin olla niin, että siis Suomessahan on oltava jonkunnäköisiä venäläisiä ydinlobbareita, jotka on saanut tavallaan tahtonsa läpi. Ja millähän se on saatu, se on vähän maksettu pikkasen tuollaista. Se on silkkaa korruptiota, lahjontaa, siis tämähän on se sama. Ja tähän täytyy sitten muistaa, tähän nikkelikuvioon, tähän täytyy muistaa, että siihen kuuluu oleellisena osana tämä uran-juttu. Eli on se jännä juttu, että se on niin kuin 2 julkisuuteen tuleva asia, eli tämä nikkelikauppa, mikä ei perustu mihinkään systeemiin, minkä takia venäläinen nikkeli voi mennä raja yli. Niin kuin sanoisin, Indonesiahan on nikkelin päätuottaja. Ja sitten on tämä, että minkä takia mä kysyin tätä juttua, vieläkö Helsinki-Vantaan lentokentän kautta menee, kun se Ilta-Sanoma silloin kirjoitti siitä, että sieltä menee venäläistä urania maailmalle. Niin sanotte, että ihan samalla. Et Suomi on ainoa EU-maa, joka tuottaa ydinvoimaa venäläisellä polttoaineella. Tästä on Fortumi kommentoinut sitä 2022. Mutta odotas hei. 2022 ja sanotaan, että sopimusta jäljellä jopa 8 vuotta. Eli se olisi 2022 vuodesta 2030. 2030 se sopimus tavallaan, niin kuin, jos se on 8 vuotta, niin se on siihen asti voimassa se soppari. On. Siis se on voimassa. Joo. Ja sitten siellä on Lappeenrannan LUT yliopiston energiatekniikan professori Juhani Hyvärinen sanonut, että ei ole paljon valinnanvaraa. Kyllähän toi vähän viittaa siitä, että ei ne uskalla vastustaa tämmöisiä diilejä. Ei. Ja kato, sittenhän kuuluu ehdottoman osana se, nythän puhutaan näistä mini-reaktoreista, näistä sadomasokistireaktoreista ja muista. VTT esimerkiksi se Hassinen mainostaa nyt kovasti sitä tänne, että täytyy Lappeenrannan, oliko se Mikkeli jo vai mikä se, niin Mikkeli taisi olla se, mikä sanoi, että ei he ikä osta semmoista, että se on kallis, kannattamaton, vaarallinen ja huono ratkaisu. Ja Ruotsi on sanonut, että hei myöskään missään tapauksessa sorrut tämmöisiä, niin niidenkin kaikki polttoaine, kaikki niin sanottu kustomoitu polttoaine tulee 100% Venäjältä. Eli huomaa nyt tämäkin, mitä Suomessa runnotaan läpi väkivallan, tätä, että kaikki kunnat täytyy ostaa pianosreaktoriin, niin kaikki 100% niiden polttoaine tulee Venäjältä.
Ja mä kuulin tuossa semmoinen jutu, että Venäjällä on 2 reaktoria, missä käytetään hyötämispolttoainetta, eli ne tekevät tätä 1000 kertaa vaarallisempaa plutoniumia. Lännen kaikki hyötämisreaktorit on räjähtänyt, tuhoutunut ja hajonnut, eli länsi ei pysty toimittamaan sitä ja sanoo, että kaikki kustomoidut reaktorit. Ja se on just tätä MOX-boksia, tiedäksä, just tätä niin sanottua kierrätyspolttoainetta sun muuta, niin kaikki tulee 100% Venäjän kautta. Ja ajattelee, että Amerikka ei pysty toimittamaan kuin 3% sitä uranista, mitä se itse käyttää. Eli kaikki Amerikankin menevät uranit tulee Venäjän kautta. Ja ne tulee Helsinki-Vantaan lentokenttä syöttää koko ajan maksimivauhdilla. Ja siellä sanottiin, että silloin 22, niin se oli hyvin vähäistä se lento, mutta sanottiin, että nyt se on räjähtänyt käsiin. Eli siitä on tullut ihan massiivista rahtiliikennettä. Venäläinen polttoaine vuotaa koko ajan Suomen kautta maailman markkinoille, joka suuntaan tonne noin. Ja koko ajan. Ja sama juttu täällä Lovissakin. Lovissa sanoo, että Juhe käyttänyt amerikkalaiset. Se on sitä samaa venäläispolttoaine, että se tulee Helsinki-Vantaan lentokentän kautta, se myyrään Amerikkaan, siellä on venäläiset vastaanottajat, se Hilaryn järjestämä porukka, ja ne lyö siihen Madeen USA-leiman päälle, sitten se tulee Suomeen takaisin, jos on 10 kertaa kalliimpi, ja me poltamme Westinghousen polttoainetta. Tuossa Keinoäly sanoi, että niin Westinghouse ja oliko se Areva ovat kehittämässä jotakin korvaavaa vaihtoehtoa tälle venäläiselle, mutta ei ole hajuakaan, niin kuin tuo 30, miksi sä toi hyvin esille. Se ei todellakaan hävi. Kyllä. Samalla Torium on kanssa tätä samanlaista. Ne on just näitä kustomoituja erikoispolttoaineita. Sen takia näistä kohista ja pistetään, kun Venäjä on ainoa maa, mikä pystyy näitä kustomoimaan näitä erikoispolttoaineita. No. Mä kuulin, että se, siis tuo kertoo, että miljardikauppaa menee siellä koko ajan. Mä jostain kuulin niinkin iso summan kuin 4 miljardia Amerikka ostaa Venäjältä jatkuvasti. Eli on se aika naurettava, että Amerikka patistaa Euroopat lakkaat ostamassa sitä venäläistä öljyä ja kaasua, ja kun itse ostaa kaikki uranipolttoaineet. Ja se sanotti, niin kuin Hyvärinen sanoi, että ei ole paljon vaihtoehtoa, koska Venäjä dominoi 100% kaikki nämä markkinat täällä näin. Ja oleellista on se, että vaikka se polttoaine tulisi Kanadasta ja Australiassa, niin Venäjä ei jatkojalosta. Eli Venäjä antaa palveluja just tälle vaaralliselle rikastusprosessille, jatkojalostukselle, näille kaikille. Eli ei vaan löydy, ja sitten niin kuin sanot, kun kerran kaikki MOX-polttoainetta käsittelevät laitokset on lännessä räjähtänyt, niin ne turvautuu näihin venäläisiin laitoksiin myöskin täysin. Ja juuri tämä. Ei, no ihan oikeassa. Eli Marahan teki sinne Namibiaan tämän maailman suurimman uraanikaivoshelvetin, ja siitäkin mä olen nyt sitten kuullut. Siellä on muuten nyt sitten, mä katselin tuommoinen, tiedätkö semmoinen maa kuin Burkina Faso, niin siellä on nyt tullut semmoinen joku uusi, oliko se 22 vai kosse oli tullut valtaan, semmoinen ultrakommunistinen, marksilaistalinistinen presidentti. Ja YouTube on ihan täynnä, sanotaan, että se on ihan erinomainen ihminen, että se on ihan jumalallinen ihminen, että se antaa niin paljon Afrikalle niin toivoa ja kipinä ja kaikkea. Sieltä löytyi taustalla, että Burkina Faso, siellä on afrikkalaiset ottanut oikein enemmänkin sen johtaja oikein sillä, että se on heidän semmoinen messias oikein, että se tekee. Ja se on suora tullut valtaan Venäjän Wagnerin joukolla ja ajoi Arevan uranikaivat sieltä, hemmettiin sieltä alueelta. Kansallisti kaikki Arevan uranikaivosalueet. Nyt on tällä hetkellä täysin venäläisten käsissä. Se Keinoäly suora myönsi, että siellä Afrikan nurkkauksessa, just nämä ihan Namibian myöten kaikki nämä, niin Afrikassa oikein tämmöinen buumi, että kaikki ne uranikaivokset on siellä venäläisten käsi. Eli ymmärrät, tämän tilanteen, miten se jatkossa etenee. Eli vielä jokin vuosi sitten Arevakin sai omaa urania, mutta nyt se kaikki urani, mikä tulee, se Kazakstanin uranit tulee kaikki Putinin kautta ja nyt myöskin Afrikan kaikki uranit tulee myöskin Venäjän kautta. Eli ja Kiina vie melkein loput. Eli Kiinahan esimerkiksi osti kokonaan Australian uranikaivaushommaa, mistä on myöskin äärettömän vähän puhuttu mitään. Eli siellä on tämmöisiä elementtejä taustalla, mistä ei puhuta mitään. Eli koko tämä uraanibisnes on täysin Venäjän dominoima. Sen takia siihen ei uskalleta puuttua.
Ja tämä nikkelihomma, mikä tässä on nyt pääaiheena, niin tämä on semmoinen ikään kuin semmoinen varjo, minkä takana tämä suurin business, eli tämä uranibisnes toimii. Eli vedotaan vaan se, että pakko meidän tuoda venäläistä nikkeliä, kun kukaan muu maa ei mukamassa tuota nikkeliä. Ja todellisuudessa, niin kuin sanoin, että se on suomalaista nikkeliä, minkä Venäjä on varastanut, ja Suomi joutuu vielä jatkojalostamaan, kun se on niin paska ja heikkolaatusta. Ja Suomen kautta se tulee maailmanmarkkinoille se Venäjä. Venäjä ei tuota kuin 10% maailman nikkelistä, eli venäläisellä nikkelillä olisi aivan täyspainoisesti voidaan korvata koska tahansa kokonaan luopua venäläisestä nikkelistä. Se ei ole todellakaan mikään dominanssi. Eihän se ole, mutta siinä on se, että Suomihan on aika alisteisessa asemassa edelleen Euroopan unionista. Kyllä. Johtuen just siitä, että me ollaan tavallaan semmoinen alusmaa Briteille edelleen. Joo. Niin, ja se on katsotaan, siinä täytyy muistaa, siellä on, niin kuin mä sanoisin, että tämä uranihelvettikin, niin se on suoraan se 45 Stalinin sopimuksen mukaisesti jatkettu, sitä ei katkettu. Ja se on jännä juttu, että tämä nikkelikin näyttää olevan ihan sama juttu, eli siinä vaiheessa, kun Venäjä varasti se käsivarren nikkelit omaan käyttöönsä, niin siinä on tehty se. Mä otin selvä, mä ajattelin, että se Harjavalta jatkoi heti jalostamassa. Eli se on vähän outo juttu, että jos mä kysyin sitä, että kuka Petsamo nikkeli jalosti, niin sanoin, että Petsamossa oli oma jalostamo, mikä teki sitä hommaa. Mutta sen kapasiteetti ei riittänyt, ja oliko se 60 joskus siellä, niin Harjavaltaan perustettiin. 60 jo Harjavaltaan perustettiin tämä venäläinen jatkojalostuskapasiteetti. Eli Venäjän vaari jo silloin Kekkosen aikana, niin Suomen täytyy jalostaa sen Venäjän kaivamaa nikkeli, kun sitä tuli sieltä. Ja sieltä, se on sitä kautta mennyt koko ajan Suomen läpi venäjäläinen nikkeli tuonne maailmalle. Ja tuo on kanssa tuo öljynporaussysteemi, että saa näkkiä, että kuinka kauan siihen vielä menee. Puolahan nyt aukasi sitä, jo sanoi, että Itämeri on täynnä öljyä, mutta Suomi ei vieläkään, ja esimerkiksi keinoäly, vaikka Ruotsi on porannut sieltä jo vuosikymmeniä, ja monet muutkin maat, niin kuin sanoin, niin sieltä on Viro porannut, ja siellä on Saksa porannut 1800 jostain 70 lähtee Itämerestä öljyä. Mutta edelleenkin se pidetään salaisuudessa. Se on kuvaava, että edes Ruotsi, vaikka se on porannutkin sitä öljyä, niin se ei uskalla puhua siitä mitään. Eipä niin. Sitten tuossa on taas uutinen, että eläkkeitä meinataan taas leikata. Että onko tämä sitten hyvinvointivaltio enää? Niin kuin... Se on niin törkeää, että tämä... Sitten siinä katsottiin Viron matkailukin, Tallinnan matkailu, kun suomalaiset kuluttaa entistä vähemmän alkoholia, niin ne on nostanut alkoholiprosentteja niin paljon siellä Tallinnassa, niin ei sitten välttämättä enää niin kuin turismin kannalta semmoisia kiinnostavuuksia löydy sen jälkeen. Jos suomalaiset raitistus käytännössä, niin mitenhän kävisi Viron laivojen bisneksen sen jälkeen? Joo. Niin siis kyllä mä ihmettelen, kun tuolla sanotaan, että niin rajat on suljettu. Ei todellakaan suomalaiset rajat ole Venäjän suuntaan suljettu. Päinvastoin. Suomesta on tullut oikein tämmöinen, niin kuin kylmän sodan aikaan, niin Suomi oli venäläinen viemäriputki länteen. No nyt Suomi on, jos mahdollisesti, kaksinkertainen viemäriputki. Eli nyt menee Suomeen läpi kaikki mahdollinen paska, mitä vaan hiukankin voidaan. Niin tuossahan sanottiin, että kun Venäjä ei saa enää urania menemään Ukrainalla pitteen maailmanmarkkinoilla, nyt se pistetään kaikki tulemaan Suomen kautta. Se on niin kuin täysin käsittämätön juttu, että se on vielä lentokoneella, kun se tuodaan se urani. Se on ilmeisesti sen takia, että pelkkä, jos se tulisi maantiekuljetuksena tai ratakuljetuksina, niin sillä on niin kuin helppo, että kyllä meidän raja pitää. Eli siinä luoda jotakin ihme illuusio. Mä en edes tiedä, sehän nostaa sitä hintakin kauheasti ja tekee ties mitään, mutta se keinoäly on takaisin alleviivassa, että se jatkuu ja on kasvanut räjähdysmäisesti se Venäjältä tuleva lentokoneen perustainen uranin tuonti maailmalle. Niin kansalta on suljettu, joo, mutta niin kyllä nämä oligarkit ja Putinin porukat siellä mättää tavaraa tulemaan sen kun kirjat. Eihän näe esimerkiksi näin 1000 laiva, se varjolaivastokin, niin sehän kuljettaa kaikki venäläiset törjyt tuosta Helsingin edustalta maailmalle. Eiköhän se mahdoll se varjolaivastonkin päätukikohta just nimenomaan tämä Pietarista mun käsittääkseni lähtee. Eli koko ajan
Venäjä kuppaa kaiken materiaalin, nyt öljyt ja kaasut ja kaikki mitä sä tuttunut. Kaikki tulee enemmän tai vähemmän Suomen suojeluksessa Suomen kautta täältä ulos. Et eihän yhtä lähellä ne voisivat pistää sieltä jostain niin kuin sanotaan, idästä sieltä jostain Japaniin Kiinahaan. Miksei venäläiset vie esimerkiksi suoraan sieltä ulos öljyjä ja kaasuja suoraan Kiinaan? Eikö se tuodaan tässä Suomen ohitte ja Suomi on siinä niin kuin ikään kuin pullonkaulalla. Se on jännä juttu, että se menee sillä. Yhtä lailla ne voisivat viedä sieltä niin vaikka rautatie sinne ensin sinne itsehän ihan ja sieltä sitten mereen. Ja pian matka sitten olisi enää Kiinaan tai suora junalla Kiinaan. Miksei ne vie sillä? Mutta eikö se mene kaikki ai Suomen kautta. Suomi on kerran sellainen takumies ja sanot, että sitä ei häiritä. Kuuliko sä nyt esimerkiksi tämä kaapelin katko ja laivakin, niin nythän Suomi annoi vapauttaman päätöksen, että ei mitään jatkakaa kaikessa rauhassa, vaan ei he syytä teitä mistään, että ei Suomi edes yritä puuttua tämmöisiin ankkurilahausporukoihin ja muihin. Joo, tämä on muuten... Mitähän toi muuten mahtoi olla toi rahtikone, kun se oli kuulemma laskeutunut tuonne Tampereen kentälle ihan muutama päivä sitten. Joo. Siinä oli kyllä, mä ihmettelin, kun oli Ukraina väli. Se on ukrainalainen kuljetuskone, tai Antonov AN-124. Se on sotilaskone. Eikö se tuhonnut alus jo se? Sitä mä ihmettelinkin, että niitä on monta tietenkin. Joo, eli tätä mä ihmettelinkin, että se oli Antonovi, se oli tosiaan ukrainalaisissa väreissä ja sanot, että jotakin militaarihommaa se olisi tekemässä jotakin raskasta lastia. – 150 tonnin kone, sitten se pystyy 120 tonnia kuljettamaan lastia. Tämä on ilmeisesti niitä Neuvostoliiton aikaisia kuljetuskoneita. No. Niitä on joku 55 kappaletta. Jotain semmoista. Mutta tämähän on ihan hyvin mahdollista, että ne tulee Patrian kanssa vähän salakuljettelee aseita tuonne Ukrainaan. Joo, mutta se sanotaan nyt niin, että tuntuu aika omituiselta, että Suomesta lähtee jotakin niin massiivista ja raskasta sinne. Eli tässäkin voi olla, en yhtään ihmettelisi, vaikka ne kuljetaan niitä uraneita tuommoitteilla Antonoveilla jo. Siis meinaanko määrä on niin räjähdysmäisesti kasvanut. Niin kun se sanottiin, että suurin osa Antonoveista on Venäjällä. Siis niitä on, oliko se 53 vai 55 kappaletta, ja sanot, että Venäjä on ostanut ne. Katsotaan, mun käsittääkseni se Ukraina Antonov, sehän räjähti ja tuhotti siellä. Ja mä en tiedä sitten, että onko Ukrainalla enää yhtään ehjää niitä koneita, siitä ei tuossa puhuta. Sä voisit kysyä sitä keinoa, että onko Ukrainalla ylipäätänsä, kun mun mielestä tuo on venäläinen kone. Ja silloin, jos venäläinen kone tekee tuommoinen keikauksia Ukraina väreissä, niin tuntuu aivan omituiselta. Mutta veikkaan, että urania kulki, koska se oli niin hämärpäinen ja salainen. En mä usko, että jos ne vie tankkeja Ukrainaan, niin en mä usko, että niiden täytyy paljon sitä salata. Sehän on niin kuitenkin ihan avointa toimintaa, mutta uranin vieminen, ja olikohan se tosiaankin venäläisissä kilvissä, koska mun käsittääkseni tässä on jotakin tosi outoa tässä hommassa. Niin no, nehän on niitä Neuvostoliiton aikaisia koneita. Mm-hmm. Ja sen takia mä ihmettelinkin, että kuinka siinä on Ukraina värit. Mutta onko se väri sitten vaan pidetty, kato, onkohan se sillä, että se on venäläinen kone, missä on ukrainalaisen värit, ettei se kiinnitä niin paljon huomiota. Se menee, mulla tulisi mieleen tuosta hommasta, koska sen mä tiedän, että venäläiset tuhosivat se Ukraina Antonovin kuitenkin. Ja sitä ei ole olemassa enää, se ei se ainakaan voinut olla. Tässä on jotakin tosi omituista. Toi ei muuten ole eka kerta, kun näitä Antonoveja tulee Suomeen. Tuli muutamia vuosia sitten kanssa. Olen itsekin nähnyt, kun Helsinki-Vantaalta nousi semmoinen ihan joku 4-5 vuotta sitten. Aivan. On tosi isokokoisia koneita. Niin jo. Mutta se on myös mulla yllätys, että niitä on niin paljon tehty, että oliko se 50, yli 50. Tuossa ChatGPT vastasi, että siis yleensä nämä Antonovit ja AN-124 kuljettaa muun muassa helikoptereita, panssarivaunuja, teollisuuskoneita, muuntajia, lentokoneiden osia. Se on siis kaikkein superraskasta.
Joo, mutta eihän tämmöiden kuljettamisessa ole mitään ihmeempää syytä salata, jos se nyt vie luokkaa muunta ja Ukrainaa esimerkiksi. Ei siinä pitäisi olla kovinkaan paljon siis mitään mystiikkaa siinä omassa. Mutta jos se tuo venäläistä urania, niin sitten siinä rupeaa olemaan jo mystikka, koska siitä ei sitten enää paljon saa puhella. Ja nimenomaan se, että jännä juttu tässä on, että kuka se, siis kenen omistuksessa se kone oli. Eli on se aika jännä juttu, että jos venäläisen lentää ukrainalaisilla väreillä. Nimittäin se ei ole kauppa haettu. Joo, mä näin itse tässä Kirsin kanssa jo monta viikkoa aikaa, kun mä näin tosiaan droonia. Se on kuvaava se, että kun me tehtiin ilmoitus siitä hommasta, siis tehtiin video, niin sitten löytyi venäläinen video, missä näytettiin, venäläiset on kuvannut niitä, että se on drone. Ja sitten täällä oli tosiaan poliisipartioita päivästä toiseen. Täällä oli ja sanottiin, että poliisit on nimenomaan metsästä näitä venäläisiä droneja. Niitähän on Saksassa ja Tanskassa ja Norjassa ja Ruotsissa. Mutta sitten tuosta droneista puheen ollen, niin mulla on siis henkilökohtaisesti otettu yhteyttä ihan 3 vuotta sittenkin. En nyt näiden yksityishenkilöiden nimiä voi mainita, mutta siis suomalaisia aktivisteja, joita ainakin 2 tämmöistä henkilöä, jotka on muuhun ottanut yhteyttä, niin heillä on käynyt niin, asuvat kerrostalossa. Noin vuosia sitten yhtäkkiä on drooni lentänyt siihen heidän talon ikkunan viereen ja sitten semmoisella halogeenilla osoitettu, semmoisella hyvin kirkkaalla lampulla. Just. Ja nämä on niin poliisin ja tiedustelupalveluiden niin pelotteluoperaatioita, koska helikopterin vuokraaminen maksaisi 2 tonnia tunti pilotin kanssa. Ja se on se drone sitten paljon helpompi keino yrittää pelotella tämmöisiä aktivisteja ihan maailmanlaajuisesti ja jopa Suomessa, niin tällaisia on tapahtunut. Ja 2 tapausta tiedän ihan viimeisen 3-4 vuoden sisältä. Joo, ja mulla on esimerkiksi silloin, kun mä asuin Ilavetassa, niin meillähän tuli ihan, niin kuin voi sanoa, se oli siinä 4 aikaa keskellä yötä, niin drone-ikkunata, ja suora soikotti sisälle, ja meidän äiti heräsi. Mutta eikö se ollut helikopterilla tehty kanssa sitten silloin, kun sä asuit vielä siellä Ilavaisessa? Niin... Kyllä. Se olisi muuten mielenkiintoista, onko muuten sun kanavalla vielä se yöllinen lento silloin, kun oli niitä sotaharjoituksia? Ja silloin muistan sen, kun sä olit keskellä yötä kuvannut sitä, joskus 3-4 aikaa. Sitten tuli sotilashelikopterilla pörräämään teidän talon päälle siellä yöllä. Joo, Supo vei. Sitten ne olisi voinut vedota sitten siihen, että ei tämä on vain harjoitusta, että ei tämä mitään häirintää ole. Mutta se paljastaa kaiken, että ne Supo vaatimalla vaati, että se video on otettava pois, että se oli liian paljastava, se oli liian kertova. Nehän tekivät sitä. Mähän tosiaan sai dokumentoida, jos oli valtava pettymys. Niin, ja sitten siinä mun käsittääkseni, kyllä mä sen verran ilmailualasta tiedän, että yöllä on semmoinen lentokielto aika. Se on muistaakseni kello 3 aikaa yöllä. Ja. Oliko se nyt 1-3 tai sellainen, milloin ei saisi niin lentomelua olla yöllä. Ja, sama juttu näissä lentoasemilla kanssa tämä, että lentoliikenne taukoutuu tiettyjen kellonaikojen välillä yöllä. Joo, ja mähän kuvasin sitä, se on kello 4 aika, mähän kuvasin jopa sitä kelloakin siihen, mä luulen, että se oli raskautta Vasiaare, koska siitä näki tyhmempikin, että se oli tosiaan laiton projekti. Se toistuvasti tuli mua ikkunalle pörrämään ja soikottamaan sieltä, kyllä. Muistaakseni silloin muutenkin, Teemu, silloin kun mä olin Helsingissä mielenosoituksessa, mä näytin sitä poliisitten käyttämä droonetta, missä oli sen epämääräinen sen pistooli sojolla siellä. Mä rupesin sitä sanomaan, että ne harjoittelee jo silloin yksittäisten ihmisten tappamisia. Silloinhan näitä alkoi olemaan tämmöisiä tappajadrooneja, niin kuin suoraan lentää esimerkiksi päijää räjähtäjä. Mä tein silloin iso jutu siitä silloin, ja tämähän naurevan nämä nettipoliisit puhuu ihan höpöjä, että ei droonesta ole ikään sotakalusta. Ja nyt kun mä katson tätä tilannetta, niin nyt yhtäkkiä drone on kaikista tärkeä sotaväline ja ajaa tankit ja lentokoneet ja laivat pois sotarintamilta, niin ei olisi ikään uskonut katsoa sitä, että kuinka lähellä totuutta mä siinäkin asiassa oli. Se on jännä juttu, että se löytyy vieläkin se video sieltä, kun mä kuvasin. Niin, sitten sama juttu tämäkin, kun kautta vuosien olen puhunut jo 10 vuosia sitten siitä, että kuinka olen itse joutunut tämmöisen helikopterilla tehtävään. No siis pelottelulentoja ja sellaisia, niin tuolla sitten netissä väitetään, että mä olisin muun muassa keksinyt nämä jutut käytännössä, ne ei pidä paikkansa. Niistä on ihan useita videoita olemassa.
mitkä ei ole millään lailla feikkejä ja ihan itse kuvaaminen käytännössä. Joo, kyllä. Siellä on muuten Vapauden risti aika ovelasti selittää sitä. Kaikki maailman ufot on ihmisen tekemä. Ainakin se ufo, minkä mä näin tässä Kirsin kanssa kuukausi sitten, se oli ihan siis ympyräinen ufo, missä valo pyörii ympäri ja vilkui sieltä alta se systeemi. Ja siinä oli kaikki niin sanottu ufon ulkoiset olomuodot. Mutta se oli kuvaava se, että kun mä tein jutuja kerroin, että onkohan se venäläisten niitä ufoja, droneja, venäläistä ja laittomia droneja. Sen jälkeen oli viikkokausia niin kun kasitia suljettu ja poliisipartiot meni yötä myötä siinä. Ja sitten oli tosiaan tämä venäläinen video, missä venäläiset näyttivät niin niitä omia drone-systeemeitä. Ja se on jännä juttu, että esimerkiksi sekin, niin mä en edes sanonut sitä ufoksi, vaan mä sanoisin sitä, että mä oletin itse, että se olisi rajavartiosysteemi, mutta sitten saksalaisethan pysäyttivät se laivankin, mistä venäläisiä droneja on lähetetty, ja sittenhän se Tanskassa joka puolella. Ja nyt ei vieläkään uskalleta julkisesti sanoa, että Olkuarva-alueella pörräsi näitä venäläisiä laittomia laitteita silloin. Kyllä tuli meinaan säpinä ja toiminta, mutta se on kuvaava, että Suomen viranomaiset sanovat, että näitä droneja ei ole. Ja ihmetellään vaan, että mikä juttu se on, miksei Suomessa on droneja, venäläisiä droneja, kuin kaikkia muualla. Totta kai täällä on, Suomi ei myönnä ikä mitään. Mutta niistä helikopterilennoista, niin olen tämän näyttänyt aikaisemminkin, niin tämä on 2013 kuvattanut edestakaisin tästä. Tohon suuntaan, tähän suuntaan, tohon suuntaan, tähän suuntaan. Tämä on aika tuttua. Jaa. Ensin oli pieni poliisikopteri, sitten oli isompi helikopteri. Ja nyt niinku voi vaikka tämän videon tässä nyt antaa käydä, niin kyllä se kopteri tulee sieltä takaisin. Katsotaanpa vaan. Sieltä tulee NATO-kopteri taas. Kunniakierros. Jälleen kerran sieltä vedetään juuri tämän talon yli. Kuuluu se kopteriääni jo valmiiksi. Kaukaa vedetään, se on niinku marginaalisesti tarkkaan määrätty se kohde, että se tulee juuri tämän meikäläisen olipaikan niinku GPRS:n perusteella. Sieltä se tulee niinku, mistäs kohtaa se nyt tuleeko? Kyllä. Vedetään vähän matalempia kierroksia tällä kerralla, että pelottaisiko tarpeeksi paljon tällä kerralla. Siellä mennään jälleen. Toinen menee perässä. Okei, You can see. They're trying to scare us. Activist people from Finland. This is... Tää on tämmöstä sydämiä. Sitten tässä on se kohta, kun se tuli puiden latvoihin ja huomasi, että mä olisin pihalla. Niin... Tämä on siis Mäntsälässä kuvattu 8. elokuuta 2000. Around house. Trying to scare us. Kyllä siis toi on ihan todellista. Tämmöisen kohteeksi voi joutua oikeasti. Ja siinähän on tarkoitus niin saada se ihminen semmoiseen pelkotilaan. Kyllä. Ja sitten niitä niin lennätetään sen takia, että saataisiin se ihminen pelkäämään, että se lopettaisi kaiken toiminnan. Mitä sitten tekeekään? Se on törkeetä. Joo, ei, tuo on tosiaan, ei kannata, siis yksityinen ei saa dronilla tehdä enää mitään. Kaikki nämä Olkuaro-alueet ja kaikki nämäkin on lentokielto ollut, että ei se saa lentää millään vehkeellä. Niin ja sitten toi drone-homma, niin kaikista naurettavia asioita siinä on se, että jos vaikka menet verkkokauppaan, ostat semmoisen 70 € drone, joo, niin se joudut semmoisen yli 50 € dronen ostamisen jälkeen, että sä joudut maksamaan Finavialle tai siis sille lentojärjestölle Suomessa sen luvasta, että sä lennätät sitä dronea. Se on siis semmoinen niin droneen lupakirja, ja se on muistaakseni ihan melkein 100 vuodessa. Eli se on rahastus sen lisäksi. Ai se on vuosimaksu vielä. Eikö odotas, mä voin kyllä tarkistaa tämän, mutta siis se on joka tapauksessa maksu, joka oli yli 70 €. Oho. Eli se on siis semmoinen niinku
se täytyy maksaa siis siitä, että sä saat lennättää sitä. Joo. Ja syy on kuulemma siinä, että kun se näkyy ilma, siis se näkyy sitten lentotutkassa, jos se lentää. Joo. Aivan sairasta. Ja tämähän niin kuin nimenomaan viittaa just siihen, että siis se on 30 € vuosi. Se on semmoinen niin perusverkkokoe, se on AI kautta A3, Traficomin rekisteröinnin kautta, sähköinen rekisteröinti. 30 vuosi, sitä, että se lennätetään jotain lelutronia käytännössä. Sitten on lisäteoriakoe A2, valvottu lisäteoria, tarvitset A2-kelpoisuuden. Järjestäjäkohtainen osallistumismaksu 50 per yritys, yhden kokeneen kerran hinta. Sitten on drone-operaattorin rekisteröinti Traficomille. On jopa 75 € 3 vuotta tai 100 € 5 vuotta. Sitten on valmennuskursseja. Siis ne on niin keksinyt ihan kunnon rahastuksen silleen, että jonkun droneen lennättämiseen tarvitaan valmennuskursseja ja pakettitarjouksia. Eli A1 ja A3-luokitus, niin tämähän niin kertoo jo sitä, että siis tästä halutaan tehdä aivan semmoinen niin armeijan privatisoitu harrastus käytännössä. Joo. Siis sehän varmaan menee just sitten siihen. Mä en nyt halua taas minä ennustajana toimia tässä, mutta jos niin mietitään sitä datakeskushommaa, että minkä takia ne tarvii niin paljon virtaa. Joo. Onko siellä vakoilutroneet lentämässä sitten hammassa tulevaisuudessa, ettei vaan ihminen mene älykaupunkiin luvatta, jos ei ole oikeuksia, kulkuoikeuksia, tai sitten maaseudut on täynnä uraanikaivoksia, niin siellä on sitten vakoilutroneet lentämässä. Armeija yksityistroneet voi ampua sitten luvattoman rajanylittäjä sitten jossain hammassa 100 vuoden päässä olevassa tulevaisuudessa. Toivottavasti ei tule tämmöistä tulevaisuutta olemaan. Ajattelen, että tuossa oli, mä en ihan tarkka muista niitä lukemia, mutta Porin kaupungissa on muistaakseni, oliko se 700 vakoilukameraa, siis tuo pisin katu ja joka puolella, niitä on näkyvissä ihan sieltä sun tää. Ja sanoit, että niiden määrä on nostettu ihan siis 100 määrin jatkuvasti. Eli tämä asetelma, että liikkuessa missä tahansa kaupungissa tai missä, niin se oli jatkuvasti niin sanotusti kameralinssissä. Ja kameralinssissä on sitten kasvojen tunnistustekniikka, millä sitten katsoo, että kuka saa olla. Eli se on piste, mikä menee tuolla. Siis mieti, Porin kokoisessa sen kaupungissa, mä en ihan tarkkaan muistaakseni, se oli 700 kameraa. Pelkästään siis tämmöisiä. Ja sitten on tämmöinen juttu, mitä me nähtiin esimerkiksi tuolla Pellon alueella, kun mentiin katsoa länsirajaa pitkin, Ruotsin rajaa pitkin, niin siellä oli näitä niin sanottuja niitä uusia, niitä sinisiä korkeita mastoja, kato, niin niitä oli ihan jatkuvasti, sanotaan luokkaa, mitä liian, muutama puolen kilometrin välein. Eli koko ajan, kato nämä nopeuskameratkin, niin on koko ajan aktiivikäytössä, niin seurataan niin sanottua rajaliikennettä. Ja se oli hyvin kuvaava, että semmoisella Pellon tielläkin, kato, kun siinä menee sitä Tornionjoki ylöspäin, niin siinä on hyvin vähän ne liikenne tuolla keskimäärin ottaen. Mutta kameroja oli ihan kymmenittäin niitä automaattisakottajia. Eli tämä juttu, että ne on kaksitoimisia systeemeitä, että totta kai niin sakotetaan ja rajoitetaan sitä, mutta ne on myöskin koko ajan aktiivisesti päällä valvomassa niin sanottua rajaliikennettä. 1500, oliko noin paljon? Joo, tai oliko se perät niin, että niitä on lisätty 700? Mä uskon mä uskon, että se oli varmaan joku 1500, joo. Joo, se oli ihan mieletön se määrä. Ja sitten niitä on tosiaan joka sillan kupeessa ja ties missä paikassa, niitä on ihan missä sattuu, niitä ihan ihme. Ja sitten on tämmöisiä, mitä on Porissa, semmoisia niin sanottuja lidareita, semmoisia vilkkuvia prismoja, mitkä pyörii esimerkiksi tuolla, oliko se Prisman katolla tuossa lentokentitten ympärillä, ja tuolla kato, mikä ottaa tiedeksi tämmöistä aluevalvontaa. Niitä on tuolla Pisipitkin kanssa Porissa. Mä en ymmärrä lainkaan kuivaltava. Siis se on semmoinen, mikä ilmeisesti kontrolloi myöskin maaliikennettä ihan siis suoraan, että siellä on niin kuin tiedeksi, auto menee tuossa jalankulkijat tässä. Ne on tämän tyyppisiä. Se on tämmöinen. Sitten tämän kokoisia kiinalaisia vakoilutroneja. China just revealed a spy drone the size of a mosquito. It's only 0.6 centimeters small enough to sit on your fingertip. And it comes with a built-in camera and microphone. This thing can fly indoors, avoid radar, and is nearly impossible to spot. Would you feel safe knowing these exist? Have you... Miten jos tollanen lentäisi postiluukusta sisään tai ikkunasta? Kiinan vakoilusirkka. Joo.
Leveli saanut panni, kun ei löydy sunnuntai-lähetys. Kato. Ihan mahdollista. Kyllähän siellä yleensä on joku ennakkoilmoitus tullut niistä lähetyksistä. Niin, joo. Joo. Mutta toisaalta nehän on kyllä ilmoittanut kyllä viime kuukausina, että ne meinasi panostaa siihen Kik-kanavaan enemmän. Niin, ja mä en tiedä mikä... Ei saanut Kik-kanavalle sitten hirveästi seuraajia. Joo, ja en mä tiedä mikä pojitten tarkoitus alua alkaenkaan. Mä vähän pidän poikia semmoisena, millä mä nyt sanoisin valeoppositiona vähän näissä asioissa. Että no yleensä silloin, jos USAIDin rahoilla pelataan, niin sehän on ihan täysvaleoppositio siinä vaiheessa, kun USAIDin rahaa tulee peliin ja sitten käytännössä on varaa pitää YouTube-ohjelmaa, mikä maksaa 15 000 € kuukaudessa, niin sehän ei ole silloin enää mitään harrastelua. Silloin se on niin kuin ammatti käytännössä, kuka semmoista harrastaa. Kyllä, sieltä esimerkiksi joku Marko de Vitti hävisi niin, ettei mitään, ja sitten sieltä on hävinnyt näitä yksi on tois sitä niin sanottu vaihtoehtoskeniä, että kyllä siellä aikamoista tuuletusta on, että tällä hetkellä taitaa olla Atomistudio vielä jonkunmoisessa kuosissa, mutta mä olen ymmärtänyt, että Atomistudiollakin on tiettyjä resurssiongelmia, jos mä nyt sanon jotenkin. Mähän kävin tapaamassakin Atomistudion porukoita tässä ihan kesän korvalla. Mutta kyllä itse asiassa niin StreamYardin kauttahan sä pystyt sillä maksullisella kuukausijäsenyydellä. Sä voit striimata Kikkiin ja YouTubeen samaan aikaan. Joo. No mietin, pitäisiköhän semmoista kokeilla joku kerta. Niinpä. Koska jos se lähtisi käyntiin, mutta mä epäilen niiden katsojalukujen puolesta, että millä sä ne sitten sinne saa, tälleen jotain feikkiläisiä intialaisia maksettuja sellaisia. Joo. Tuossa oli Teemun kanssa puhetta, että Teemu ottaisi tuon meikäläisenkin lähetyksen. Täytyy katsoa, missä tässä vaiheessa pistän toisinpäinkin. Mä olen ollut Teemun lähetyksessä monella. Otetaan joku mielenkiintoinen aihe. Näitähän tuntuu riittävän näitä mielenkiintoisia aiheita. Siis, tämä on niin hämärä ja pimeä tämä Suomen nykyaikainen hallintokuvio. Tämä on todella... Ja sitten Suomessa on tämä niin umpikiarua, kun Suomi on rähmällä sekä Amerikan päin että Venäjän päin. Molempi suuntia, tämä nikkeli- ja urani-episodikin kertoo, että kyllä Suomi on tosiaan edelleen vahvasti myöskin Venäjän päin rähmättäisi, että ei siinäkään puolessa ole paljon. Tämä on ihmeellistä tämä kahtia. Mutta sehän käytännössä kertoo sen, että siis nämähän valtiona käytännössä ne joutuu nöyristelemään sekä Venäjälle että Amerikalle samaan aikaan. Ja Britannialle ennen kaikkea, koska me ollaan Britannian salainen siirtomaa edelleen. Joo, ja sitten on jännä juttu, että kato, tavallaan se EU on siellä sit vielä mukana, että se on jännä, vaikka Britannia on irti EUstä, niin sit huolimatta Britannia kontrolloi koko Euroopan systeemi. Se on kyllä tosi ristiriitainen sekin asia. Niin, ja sitten Britanniasta vielä sekin, että kun se erosi EUsta, niin katsokaapa sen maan ihmisoikeuksia tänä päivänä. Siellä pidätetään ihmisiä twiittien julkaisusta tänä päivänä. Joo. Tässä muun muassa on ihan muutaman viikon takainen tilanne siinä. Brittiläisherrasmiestä tulee poliisi pidättää keskellä yötä Twitter-päivitysten julkaisusta. What, you're taking me away now? Yes, so you're under arrest. Yeah. To Harrogate, unfortunately. Yes, I'm arresting you now. Yes, you have posted illegal things from the internet. Ja tämmöistä on Britanniassa. Se olisi niin aivan hullutta, jos Suomessa mentäisiin tuollaiseen vielä joku päivä. Olisiko fiksit sitten sellainen, joka toisi Suomeenkin tämmöisen hulluuden? Joo, Anne Holmlundihan poltti tuo Omena-hotelli silloin. Sehän oli ihan tänne, sehän oli myös tänne vakuutuspetosjuttu, mikä siinä on, ties mitä Illuminaatti. Hän muuten on opiskeluvuosina muuten 2 vuotta asunut siinä samassa talossa. Siinä oli tämä Herttuan asuntola silloin 2006-2007. Niin täytyy muistaa, että noina vuosina, kun se Vapaamuurilossi toimi siellä Ullakolla, niin mä muistan, että aina joskus täydenkuun aikaan se tuli aivan niin kuin ihan saatanalliset energiat, se aivan hirveät energiat. Aivan varmasti. Se on tosi pimeä. Se on tosi pimeä. Ollihan kuvasi sen tulipallotilanteen silloin, kun siellä on. Se on jännä juttu. Että niin se saattoi olla semmoinen, että ne vaan halusi polttaa sen nopeasti, että saadaan Omena-hotelli tilalle. Nopeutettu purkupäätös siitä rakennuksesta. Joo, kyllä. Se oli oma veikkaukseni sitä asiasta. Joo.
Mutta Holmunihan siellä tosiaan, Holmunin sukuhan siellä häsäsi. Sitten muistan kanssa silloin, kun 3 vuotta opiskelin Porissa noina vuosina, niin 2 vuotta asuin tosiaan siinä talossa, missä oli se loosi. Niin siis heti kun siihen muutti siihen asuntolaan, niin 2 ensimmäisen kuukauden aikana alkoi ihmettelemään, miksi tuossa hississä on semmoisia niin kuin ukkoja, puvut päällä, salkut kädessä, menossa aina sinne ullakkokerrokseen. Tosi semmoisia vakavan näköisiä ukkoja. Ja joku päivä sitten menin nettiin ja googletin, että missä se loosi sijaitsee. Katsopas vaan, se on sama osoite. Ei ollut yhtään yllätystä. Eikö siinä ole muuten se, onko se etusalinin patsas vai mikä se on, kun se on kumartuneena semmoinen työläinen siinä lähteen äärellä. Sehän kumartaa sitä aluetta. Eikö siinä ole joku ihan tämmöinen kuvio? Siinä on joku oikein vahva symboliikka siinäkin. Pronssipatsas siis, joku tämmöinen. Mä en nyt ihan tarkkaan muista mikä se on, mutta mä olen matketta ihmetellyt. Se kumartuu sinne päin, just sinne Omenahotelliin päin. Niin mä olen ymmärtänyt. En ole selvittänyt asiaa. Joo, mutta siinä on siis vahva tämmöinen symboliikka siinä asiassa. Se on Porissa niin vähän laajemminkin tietty. Pitikö olla oma avain? Se ei varmaankaan ollut yleisöllä auki, se ylikerros, kun kysytään Teemu. En mä se koskaan käynyt, en mä mikään loosin jäsen ole, mutta mä näin niitä vapaamuurariukkoja. Kaikilla oli mustat puvut päällä. Oliko siinä hississä avain sitä ylempää? En kyllä nyt pysty muistamaan kyllä. Ei vaan jotenkin. Mutta siis se oli kuitenkin semmoinen 7 tai 8 kerroksinen talo, mutta ylimmässä kerroksessa oli se loosi, sen verran muistan. Siinä oli varmaan, että jos sä olisit painanutkin yläkerros, niin se olisi yllättäen hissi jumittunut vähän ennen varmaankin kontrolli päällä. Mutta nehän ne vapaamuurariloosit tosiaan semmoisia, että ne on tosi vaitonaisia, mitä se tapahtuu. Se on niin ihan ehdoton vaitiolovelvollisuus kaikista loosissa tapahtuneista rituaaleista ja asioista. Vapauden risti Suomen yksi 3 Illuminatin tärkeimmästä maailmasta on nimenomaan Euroopan tuottisia Papulanista se saatanapalvontakultti. Se tuli jo sitten luokkaa 3500 vuotta sitten. Tuli nimenomaan Itämeren suurimpaan asutuskeskusalueen, eli Lappitiellä tänne Kokemäenjoki-suistoalueelle silloin jo. Ja siitä löytyi se vanha kivi, mistä mä olen puhunut. Eli sieltä ne löytyi ne historialliset vuosiluvut, tämä viikinkiaika. Eli Niels Axel Mörneri, mikä oli se paleoseismologian professori, niin sehän sanoi suoraan, että Lappitiellä Sammalahden mäki on koko Pohjoismaiden tärkein kulttikeskus. Se suora myönsi, kun ruvettiin kyselemään vähän tarkemmin, niin no ei, vaan on. Kaikkia. Kyllä näin se loosi rakensi sinne samaan rakennukseen silloin. Että Porin vapaamuurarit sanoivat, että heillä ei ole salattavaa, mutta jännää, että kaikki ne rituaalit, mitä pidetään siellä, ne on salattuja sitten. Ei voi pitää Ei voi pitää yllä moraalia ja lainkuuliaisuutta, koska Suomen poliisi on murhapuoli. Se on kaikki suuri. Podihan se suora tuossa, kun se Podi oli mun haastattelussa, Podihan suora sanoi, että hän on ollut poliisitten kanssa niin yhteistyössä ja sanoi, että hän voi niin alleviivata se juttu, että Suomen suurin rikollismafia ja just tämä nimenomaan poliisit on se pahin kaikista. Eli se on aika kuvaava, että Ruotsilla tehtiin sellainen testi, siellä oli joku kaupunkiosa, missä oli paljon rikollisuutta, niin tehtiin sellainen testi, että sieltä lopetettiin kaikki poliisit, niin rikoksitten määrä putosi 95%, ja se on mun mielestä aika kuvaava. No se kertoo kaiken olennaisen. Hasiksen myyntiliiga ei enää toiminut sen jälkeen, eli poliisi hasiskauppa. Ei. Se oli ihan siis... Mä katselin, se on se vanha haastattelu, ja siinä oli tosiaan Podi sanoi, että esimerkiksi poliisit tekee sitä, että kato, kun joku pidätetään, ja tuolla jossain ihan siis mistä syystä vaan pidätetään, niin poliisi kokoaa semmoinen gängi, ja sitten se tulee hakkaamaan se siinä selliin sen
pidätetyn niin kuin, ja kiduttaman noilla mikroaaltoaseilla ja ties mitä kaikkea teki. Eli poliisit oikein tämmöinen organisoitu rikollisjärjestö, mikä niin kuin nimenomaan teki kaikki mahdollisia mahdottoman pahuuden, mitä sitten. Ja murhia ne tekee. Sehän on siis, poliisihan on kuninkaan murhapooli. Se poliisinimikin tulee siitä murhapooli. Eli se pyrkii nujertamaan hallitsijan kuninkaalle epämieluisia opposition ääniä. Oi jautti. Hyvin on mennyt, joo, varmasti. Niin sitten kato, poliisin huumekauppahan on myös semmoinen, että ne voi aina vedota valeostoon, jos ne niin myy niitä huumeita ja kauppaa siellä, niin voivat vaan todeta, että siinä on salainen poliisi sitten tehnyt valeostoja. Ja poliisihan on kätevä, se saa aina uutta materiaalia, kun se vaan pidättää jonkun toisen kauppia ja sanoo, että nämä nyt on heijää, että he alkaa myymään tätä eteenpäin. Näinhän se poliisi just toimii. Sen takia, niin kuin sä sanoisikin, poliisit on suurimpia huumeiden välittäjiä aina. Haaran Timohan on kertonut monesti siitä, että niin kuin Tampereen poliisikoulu on mennyt nyt Timo Haaran kasvattamia hamppuja kuulemma niin kuin näyttötyöksi. Ja. Olivat oikein kun mä kehuneet Haaran Timolle, että kuinka hyviä ne Haaran kasvattavat hamput, mikä on takavarikoitu. Joo, ei siellä mitään, se on aina. Sama juttu niin kuin nämä TV-olkin, kuinka paljon siellä on uhrattu mukuloita ja raiskattu ja tehty akronokromin verijuttuja. Niitä on ikään kuin yhtään tutkittu, ne ei ole ensimmäistäkään. Esimerkiksi just täältä Raumalta nämä orpokorit ja nämä vanhuslaitokset, mitä Työläjärvi porukat pitää yllä, niin nehän välittää koko ajan näihin TV-rituaaleihin ihmisuhreja. Ikää ei ensimmäistäkään tapausta tutkittu, eikä narautettu, eikä käräytetty. Se on aivan sairasta. Joo, ja just nimenomaan se lastenkotitoimintahan liittyy tämmöisiin todella pimeisiin operaatioihin yleensä. Se on aivan kauheata se systeemi, missä mallissa on ollut. Siellä on sitten niin kuin Raumallakin, jos on SDP ylläpitää sitä systeemiä. TV toimii ostajana ja välittäjänä, ja ne rituaalit pidettiin siellä TV. Katsoisiko TV:lla niitä valvottuja ja hallittuja tiloja, se pölkkysaunat ja ne reaktorihallit ja ne kaikki, missä niiden rituaaleja voidaan pitää mielin määrin katoa, niin se on just se, että kun siellä on vartijat jo omasta takaa, niin siellä ei ulkopuolisia silminnäkijöitä ole, niin ne saa vapaasti. Niin ja sitten silloin kun se Raisa Räisänen tosiaan katsoi siellä Tampereella silloin 99 lokakuussa, niin mikäs kokous pidettiin Tampereella sinä iltana? Se oli Etyj-kokous. Eli Tampere vilisi poliiseja sinä iltana. Niin ne pystyi niillä poliiseilla valvomaan sen, jos siellä pidettiin tämmöinen salainen rituaali, missä sitten yksi tämmöinen 16-vuotias tyttö katosi sinä iltana. Joo. Joo, tämä on just nimenomaan, sit poliisit on jatkuvasti ja sitten on se suora, niillä on sitten suora kytkös Venäjän mafioso sitten jälleen myy niitä poliisit takavarikoimia tuotteita, niin on ihan moottoripyöräjenkit, kaikki on näissä kuvioissa mukana, kaiken maailman yösuudet, niitä levittelee sitten, ne on ihan suora ja poliisit saa bonukset päälle aina. Se on ihan siis tämmöistä se toimii. Se on niin läpeensä. Ja se on jännä juttu, mä olen nyt pommittanut keinoälyä, tämähän on tämä Gemini, Google Gemini, se on niistä muuten siinä mielessä paras, että se pääsee myöskin näihin ajankohtaisiin uutisia. Se näkee, se on niin läpeensä korruptoitu tämä keinoälyjärjestelmäkin, että siellä näkee, että siellä on koko ajan niin poliisikontrolli ja estää sitä, että siellä on niin oikea totuutta esiin. Että siinä on kyllä sinänsä mielenkiintoinen piirre, että se kyllä tietää ja se osaa matemaattisia kaavoja ja muita tämmöisiä pyörittää. Se on kaikki täysin poliisitten kontrollissa nämä jo. Joo. Sairasta on meininki, joo. On. Mutta hei, pitäisikö striimi lopettaa tässä vai onko vielä jotain? Joo, mä olen tässä aika hyvä pätkä. Yli tunti mennyt jo. Se on aika hyvä setti ja tässä tuli kiteytetty. Joo, mutta hei. Yhden asian vielä muuten näytän. Tämmöinen kirja, Loviisasta ei ole julkaistu lainkaan kirjoja.
Tämä on melkein ainoa semmoinen.